Niin. Meillä on tuollainen vähän ikävän näköinen aihe tässä, mutta toisaalta on muistettava, että jos laskee Jeesuksen saarnoista, että kuin usein hän mainitsi kadotuksen ja kuin usein taivaan, niin hän aivan selvästi enemmän käsitteli kadotusta, siis paljon enemmän kuin taivasta. Joten jos Jeesuksella tämä asia oli näin tärkeä, niin me uskomme, että myös meidän tulee tätä asiaa katsella ihan rohkeasti. Ja mikäs meillä on, kun ollaan uskossa, voidaan jo heti alkaa siitä kohtaa, vaikkei tuossa nyt sitä on merkitty, niin rohkeasti vaan. Siellä roomalaiskirjeen 8. luvussahan sanotaan heti ensimmäisessä jakeessa, niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Eikö tämä ole aika selvää tämä, että jos me ollaan uskossa ja ollaan Kristuksessa, niin kadotustuomio ei koske meitä. Kiitos Jumala. Mutta sitten tässä Matteuksen evankeliumissa, joka tuohon merkitty 7. luvussa on se hyvin tunnettu Jeesuksen opetus vuorisaarnasta, kun hän sanoo siellä näin, että menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen. Ja monta on, jotka siitä sisälle menevät. Ja sitten harvat on ne, jotka sitä ahtaasta menevät, ne on aina vähemmistö. Miksi se on niin avara? Oliko se Billy Graham, kun häneltä kysyttiin kerran, että mitä minun täytyy tehdä, että joutuisin kadotukseen, niin Billy Graham sanoi, että ei mitään, jatkan niin kuin ennenkin. Se oli niin lavea se. Tietoisin sanoin, jos se ihminen etsi pelastusta ja vastaanota Kristusta ja menee tästä ahtaasta portista, niin sitten se on edessä tämä asia valitettavasti. Nyt sitten tuolla vähän erikoisia kirjaimia. Kadotus alkukielissä, niin hebreassa se on abaddon, joka toi tuommoinen kreikkalainen beta. Tarkoittaa, että se äännettiin pikkusen niin kuin tuonne v-hen päin olevana. Se tulee verbistä abad, joka tarkoittaa kadota, hukkua, eksyä. Esimerkiksi jos lammas eksyi erämaahan eikä löytynyt enää, niin siitä käytettiin tätä. Tai harhailla tai jotain tällaista. Kreikassa sana apoleia on ihan sama merkitys kuin mikä hebreassakin. Mutta Uudessa testamentissa sitten käytetään kadotuksesta usein alkukielessä sellaista termiä kuin gehenna. Jehovan todistajat on hyvin mieltynyt tähän asiaan. Ja se tuli sellaisesta asiasta, kun Jerusalemissa oli kaatopaikka Hinnomin laaksossa, jossa palo ikuinen tuli, koska siellä aina polttiin roskia. Ja sitten se oli myöskin hyvin pahamainen paikka, koska siellä oli poltettu lapsia uhrina Moolokille. Eli sillä oli tällainen demoninen, saatanallinen maine. Plus, että siellä todellakin palo aina tuli ja savu nousi. Nykyään se on suoraan sanoen melkein paratiisinomainen laakso. Että jokainen Jehovan todistaja pitäisi viedä katselemaan, millainen heidän kadotuksensa on. Tuo laakson nimi oli Geihinom. Ja siellä todellakin siis palo jatkuva tuli. Se on tällaista kuvainnollista puhetta.
kadotuksessa siellä on sellainen ristiriitainen tilanne, että vaikka siellä palaa tuli, niin siellä on silti pimeä. Eikö se ole aika erikoinen? En mä osaa kuvitella, miten se on. Se tuli ei valaise, sanotaan näin. Matteuksen 12. luku sanoo näin, että siellä on oleva niin, valtakunnan lapset, sillä tarkoitetaan niitä israelilaisia, jotka eivät vastaanottaneet Messiasta, heitetään ulos pimeyteen. Siellä siis vallitsee pimeys. Tai Matteus 22 niin sanoo sen saman asian jakeissa 13. Sanotaan näin, että sitokaa hänen jalkansa ja kätensä ja heittäkää hänet ulos pimeyteen. Ja se on vastakkainen asia sille, mitä viime tunnilla käsittelimme siellä Uudessa Jerusalemissa, niin 21 ja 23 sanoo näin, että eikä kaupunki tarvitse valoksensa aurinkoa eikä kuuta, sillä Jumalan kirkkaus valaisee sen ja sen lamppu on karitsa. Toisin sanoen silloin oli näitä öljylamppuja ja se Kristus on ikään kuin se alusta, mistä se Jumalan kirkkaus siellä sitten valaisee sitä uutta Jerusalemia, ja täytyy sen hyvin valaista, koska siellä elämän puukin pystyy kasvamaan, ei ne missään pimeässä kasva. Kasvithan kuolee, jos ei ne saa valoa, eikö niin? Sitten tämä pimeys johtuu siitä, että ihminen on joutunut kadotuksessa täydelliseen eroon Jumalasta. Sillä niin kuin äsken luimme, niin se on se Jumalan kirkkaus, joka valaisee. Siellä ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä sanotaan tällaisella tavalla, ensimmäinen luku ja 5. Ja tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka me teille julistamme, että Jumala on valkeus ja ettei hänessä ole mitään pimeyttä. Jumalassa siis ei ole mitään pimeyttä ja hän on täynnä valoa. Nyt kun meidän Raamatun käännöksemme kääntää valkeus, niin joku on saivarellut sillä, että valkeus ja valo on eri asia. Kyllä siinä hebreassa on ihan sama sana. Että se siis tarkoittaa valoa. Jumala on valon Jumala. Ja hänessä ei ole mitään pimeyttä. Kerran eräs sellainen, en mä nyt viittisi enempi adjektiiveja keksiä, mutta kaveri moitti mua siitä, että Rahkonen, kun sä oot niin julmetun mustavalkoinen, niin minä sitten sanoin, no halleluja. No mikäs halleluja? No sittenhän on niin kuin aika lähellä sitä kuin Jumalakin, kun se on valkeus, eikä hänessä ole mitään pimeyttä, niin Jumalalla ei ole sitä välimuotoa ollenkaan. Eiks niin? Okei. Eli pimeys johtuu siitä, että tämä Jumalan valo ei millään lailla loista enää. Siellä ei ole minkäänlaista tietoa Jumalasta. Kun ihminen halusi olla erossa Jumalasta, niin Jumala tuomitsee asiat niin, että hän saa olla lopullisesti ja määräämättömästi ja iankaikkisen ajan ihan ilman Jumalaa kaikin tavoin. Se on se asia. Eli mitä tilaa sitä saa. Nimittäin täällä maan päällä, vaikka ihminen olisi jumalatonkin, niin täällä vielä jumalattomallekin annetaan hyvää. Jumala itse antaa muuten. Matteus 5 sanoo tällä lailla siellä jakeet 44-45, että tai 45 riittää. Sanotaan näin, että hän antaa siinä, jätämme pari sanaa alusta. Hän antaa aurinkonsa loistaa niin pahoille kuin hyvillekin ja antaa sataa niin väärille kuin vanhurskaillekin. Ja Paavalikin puhuu jossain sitten siitä, että Jumala on antanut hedelmällisiä aikoja ja muita tällaisia ihan ei-uskovaisille.
Eli niin kuin yksi pappi aikanaan tätä kuvasi hyvin, niin hän sanoi, että jumalat onkin tässä ajassa. Kaalaa vähintäänkin nilkkuja myöten Jumalan armassa. Että vaikkei hän ole päässyt uimavesiin, niin hän on kuitenkin nilkkuja myöten siinä jotain. Hän saa monia hyviä asioita kyllä tässä ajassa. Vaikka ihminen ei yrittäisi Jumalasta mitään, niin voi saada paljon ajallista hyvää. Mutta kadotuksessa se kaikki sitten muuttuu. Siellä ei ole mitään, mikä Jumalasta lähtee. Matteus 13:41 sanoo, että ihmisen poika lähettää enkelinsä ja he kokoavat hänen valtakunnastaan kaikki, jotka ovat pahennukseksi ja jotka tekevät laittomuutta. Ja heittävät heidät tuliseen pätsiin, siellä oleva itku ja hammasten kiristys. Onhan sellaista opetusta esimerkiksi adventisteilla, että kadotus on sellainen, että ihminen tehdään olemattomaksi, siis tyhjäksi. Että sitä ei spa enää ole. Mä en ymmärrä sitä, miten sellainen, joka ei enää ole, niin miten sillä voi olla itku ja hammasten kiristys. Että tämä oppi on ehdottomasti väärä. Itku ja hammasten kiristys voi olla ainoastaan sellaisella, joka on todella olemassa oleva. Eiks niin? Kadotuksessa on tällainen edelleenkin, tällainen, vaikka se on tullut jo monta kertaa esiin, tämmöinen tuliominaisuus. Jota, niin kuin sanoin, mun on jollain lailla vaikea käsittää, millaista tulta se on. Onko se sitten jonkunlainen tuomion tuli vai mikä se on. Kun sanotaan ilmestyskirja 14 ja siitä jakeesta 10, puhutaan niistä, jotka on kumartaneet sitä ilmestyskirjan petoa. Niin sanotaan, että hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan ja häntä pitää tulella ja tulikivellä vaivattavan pyhiin enkelien edessä ja karitsan edessä. Ja heidän vaivansa savu on nouseva aina ja iankaikkisesti. Eikä heillä ole lepoa päivällä eikä yöllä. Heille, jotka petoa ja sen kuvaa kumartavat, eikä kenelläkään, joka ottaa sen nimen merkki. Tämä ei tarkoita, että ainoastaan nämä on siellä, jotka pedon merkin ottaa. Se vaan on sellainen yksi porukka, mikä kadotukseen päätyy. Ei tarvitse muuta kuin olla vastaanottamatta pelastus, niin kyllä sinne joutuu. Ilmestyskirja 20:15 sitten siitä asiasta myöskin puhuu. Joka ei ollut elämänkirjaan kirjoitettu, se heitettiin tuliseen järveen. Ja jälleen me nähdään se tuli siinä. Ja nyt tästä taas puhutaan siitä, että jos ei ole pelastettujen kirjoissa, se on se elämänkirja, mihin nimi kirjoitetaan silloin, kun ihminen syntyy uudesti ylhäältä. Niin jos ei ole pelastettujen joukossa, niin päätyy tänne. Näin tämä Raamattu meille opettaa. Keitä varten sitten kadotus on valmistettu? Ensinkin sanotaan siellä Johanneksen 19:20, että se ilmestyskirjan peto otettiin kiinni ja sen kanssa väärä profeetta. Ja sitten sanotaan se jakeen lopussa, ne molemmat heitettiin elävältä tuliseen järveen, joka tulikiveä palaa. Eli nämä. No sitten kuitenkin eri asia vielä sielujen vihollinen. Ilmestyskirja 20:10 kertoo sitten, että 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen perkele heidän villitsijänsä heitetään tuli- ja tulikiveen järveen, jossa myös peto ja väärä profeetta ovat. Ja heitä vaivataan yöt ja painat aina ja iankaikkisesti. Sitten puhutaan näistä pimeyden enkeleistä ja demoneista vielä Matteuksen evankeliumissa
sanotaan tällä lailla 25. luku ja 41. Sitten hän sanoo vasemmalla puolella oleville, menkää pois minun tyköni, te kirjoitut siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleille ja hänen enkeleillensä. Eli nämä pimeyden enkelit, eli demonit, myöskin päätyvät sinne. Ja nyt pitää huomata, että kadotus ei ole valmistettu muita varten kuin näitä, mutta sinne saattaa silti joutua. Eikö niin? Siis Jumala tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat. Sen takia sellainen puhe, että Jumala on määrännyt etukäteen toiset pelastumaan ja toiset kadotukseen, lyö korville tätä selvää Jumalan sanaa vastaan, että Jumala tahtoisi, että kaikki ihmiset pelastuisivat. Mutta jos ihminen valitsee sitten toisin tämän elämässänsä nämä asiat, niin hän päätyy tänne näiden kavereiden seuraan. Ja nyt täytyy huomata, useinhan se on semmoista katolista hapatusta, että kuvissakin on piirretty kuvia, vaikka se Danteen kadotus, että saatana ja demonit siellä rääkkää niitä ihmisiä, jotka on päättyneet kadotukseen. Kuulkaa, siellä ei saatanalla ja demoneilla ole enää mitään valtaa. Ei ne siellä mitään ketään kiusaa, enää niitä kiusataan. Ne kärsivät. Eikä ihan syyttä, kun ajattelee mitä kaikkea pahaa maailmassa on tehty sieluvihollisen ansiosta. Niin nyt melkein voi sanoa, että ei mikään rangaistus ole riittävän suuri. Että melkein voi sanoa, että se on armoa, että sieluvihollinen joutuu ainoastaan kadotukseen. Okei. Nythän on sellaistakin oppia ollut vapaissakin suunnissa, että se on nimeltään kaikkien pelastumisoppi. Että kadotus on vaan määräaikainen ja sitten lopulta kaikki pelastuu ja jopa itse sieluvihollinenkin. Tällaista on ollut baptistien piirissäkin. Ja myös vapaakirkosta lohkesi aikanaan sellainen ryhmä nimeltä skutnabilaiset. Ja oliko ne evankeliset ystävät sitten myöhemmin sillä nimellä. Ja ne uskovat tällä lailla. Ja mäkin tunnen muutamia ihmisiä, jotka on tässä opissa. Mutta se oppi ei ole raamatullinen vain. Mihin se nyt hävisi? Varmaan tähän. Joo. Mä painoin varmaan liian kauan. Siis kadotetut ihmiset, nyt äsken me puhuttiin noista pimeyden henkivalloista ja itse sieluvihollista ja siitä ilmestyskirjan pedosta ja väärästä profeetasta, niin ihmiset, joiden nimi ei ole elämänkirjassa, heidät tuomitaan myöskin tähän samaan paikkaan. Luetaan tästä ilmestyskirja 20.12. Ja minä näin kuolleet suuret ja pienet seisomassa valtaistumme edessä. Ja kirjat avattiin. Pysähdytään tähän. Kirjat avattiin, oli siis vähintään kaksi kirjaa. Itse asiassa ne mainitaan ne kaksi kirjaa tässä tekstissä. Avattiin toinen kirja, joka on elämänkirja. Mikä se ensimmäinen kirja on? Kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu tekojensa mukaan. Toisin sanoen tekojen kirja. Kaikki meidän teot on ei siellä. Paitsi, jos Jeesuksen veri on ne puhdista. Ja tämä on sitä evankeliumia. Että tämän kirjan sivut voidaan puhdistaa. Ja sitten nimi kirjoitetaan sinne elämänkirjaan. Ja siellä on kaksinkertainen kirjanpito. Ensin tarkistetaan, että onko nimi elämänkirjassa. Jos ei ole, niin mennään tekojen kirjaan ja katsotaan sieltä, mitä ihminen on tehnyt.
hänet tuomitaan tekojensa mukaan. Tämä sitten taas lyö korville sitä oppia, kun puhutaan, että lapsi täytyy kastaa perisynnin tähden. Niin ei missään lue Raamatussa, että ketään tuomitaan perisynnin tähden, vaan tekojensa mukaan. Eikö niin? Siksi sekin oppi on väärä. Nyt sitten kun tekojensa mukaan, niin siitä on luonnollinen seuraus se, että toisten on kadotuksessa helpompi kuin toisten. Mä en osaa sanoa kuin paljon helpompi, että mä uskallan mennä siihen sanomaan, mutta kuitenkin on helpompi. Täällä sanotaan tällä lailla Matteus 10, jakeen 14-15. Missä teitä ei oteta vastaan, eikä teidän sanojanne kuulla, lähtekää pois siitä talosta tai siitä kaupungista ja pudistakaa tomu jaloistanne. Totisesti minä sanon teille, Sodoma ja Gomorran maan on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin sen kaupungin. Toisin sanoen, kadotustuomiossa on asteeroja. On helpompaa tuomioa ja rankempaa. Ja tietenkin sielujen vihollisella on se rankin mahdollinen. Että kyllä tämä sitten tämä käy ilmi myöhemminkin tuossa Matteus 11 ja jakeesta 21. Voi sinua Korasin, voi sinua Betsaida. Sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet teissä, olisivat tapahtuneet Tyyrössä ja Siidonissa, niin nämä jo aikaa sitten olisivat säkissä ja tuhassa tehneet parannuksen. Mutta minä sanon teille, Tyyro ja Siidonin on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin teidän. Jälleen tuodaan tämä sama asia esiin. Ja sinä Kapernaum, korotetaankohan sinut hamaan taivaaseen? Hamaan tuonelaan on sinun astuttava alas. Sillä jos ne voimalliset teot, jotka ovat tapahtuneet sinussa, olisivat tapahtuneet Sodomassa, niin se seisoisi vielä tänäkin päivänä. Mutta minä sanon teille, Sodoman maan on tuomiopäivänä oleva helpompi kuin sinut. Ja tätä on vaikea käsittää edes, kun tietää, millaista Sodoman elämä oli. Mutta niillä oli vähemmän valoa. Siellä oli vain enkelit toiminnassa Sodomassa, niin kuin muistatte. Mutta täällä oli itse Herra. Eli silläkin... Kuinka paljon on tietoa, niin se lisää vastuuta. Pahin teko ja kadottava teko on hyljätä Kristuksen omalla kärsimyksellään hankkima pelastus, niin kuin hebrealaiskirja sanoo, toinen luku ja 3. Kuinka me voimme päästä pakoon, jos emme välitä tuosta niin suuresta pelastuksesta, jonka Herra alkuja julisti, ja niin edelleen. Siis suurin syy siihen, miksi joutuu kadotukseen, on se, ettei välitä pelastuksesta. Se on se, mitä Jumala eräänä päivänä kysyy ihmisiltä. Ei hän kysy, että miksi et liittynyt baptistiseurakuntaan. Vaan hän kysyy, että miksi et vastaanottanut minun poikani Jeesusta, joka sovitti sinun syntisi. Sitä se kysyy. Muitakin syitä on. Täällä mainitaan sitten, ja ne liittyy niihin tekoihin. Ilmestyskirja 21 ja 8 sanoo, ja tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä lista. Mutta pelkurien, epäuskoisten ja saastaisten ja murhaajien ja huorintekijien ja velhojen ja epäjumalan palvelijien ja kaikkien valhettelijan osa on oleva siinä järvessä, joka tulta ja tulikiveä palaa. Tämä on toinen kuolema. Täällä nousee muutama sellainen yllättävä kohta. Heti tuo ensimmäinen pelkuri. Se, että ihminen ei uskalla vastaanottaa Jeesusta, ei suinkaan ole mikään lieventävä asianhaara.
Se on ihan sama asia, kun ei ole lieventävää, jos on kännipäiten tehnyt jotain. Se on raskauttavaa, eikä lieventävää. No, joka tapauksessa sitten täällä on vielä tällainen kuin velhot. Siinä on taustalla sana farmasia. Eli se voi myöskin tarkoittaa narkkareita. Ja tämä yhteys oli sellainen, että nämä niin sanotut orakkelit tai velhot tai mitä ne olikaan, ne myöskin suomalaiset samaanit, niin ne pääsi semmoiseen hurmostilaan Suomessakin syömällä kärpässieniä. Ja sitten ne niissä huuruissa toi esiin käsittämättömiä asioita, usein hyvin sellaisia epäselviä ja tulkinnanvaraisia ennustuksia, mitä voi sitten tulkita miten vaan. Mutta ne näyttivät jotenkin, että ne on ihan toisessa maailmassa ja nyt ne hakee sieltä tietoa, koska ne oli näissä huumehöyryksensä. En mene sanomaan kummasta tässä nyt on kysymys, vai onko molemmistakin. Kun ei juomarikkaan peri Jumalan valtakuntaa, niin tuskin narkkaritkaan silloin, jos ei Jeesus saa pelastaa. Ilmestyskirja 22.15 sanoo, ulkopuolella ovat koirat ja velhot, ja huorintekijät, murhaajat, epäjumalan palvelijat ja kaikki, jotka valhetta rakastavat ja tekevät. Valehteleminen on aika vakava asia, eikö vaan? Mutta sitten, mitä nämä on nämä koirat? Niin siellä tästä meillä on aina Hilkan kanssa semmoista hauskaa vääntöä. Yksi sisar kerran mulle, se oli niin sanottu koira-ihminen, jota minä en ole, tunnustan heti. Mä olen enemmän niin kuin kissojen kannalla ja sitten vähän kiusasin sitä siskoa ja sanoin, että ulkopuolella on koirat. No ei siellä kissoistakaan puhuta. Että ne olisi sisäpuolella. Mä sanoin, miten niin ei puhuta. On siellä Juudan jalopeura. Kyllä se iso kissahan se on. Joo, mutta koira oli Vanhan testamentin kielessä. Mä en tiedä, löydänkö mä sitä edes. Ei tullut otettua sitä nyt tähän ylös, niin kuitenkin tuodaan esiin. No niin, nyt se löytyy, se Jesaja 56 ja 10. Israelin vartijat ovat kaikki sokeita, eivät he mitään käsitä. He ovat kaikki mykkiä koiria, jotka eivät osaa haukkua. He näkevät unta, makailevat, nukkuvat mielellään. Näillä koirilla on vimmanen nälkä, eikä niitä mikään täytä. Tällaisia ovat paimenet. Eivät pysty mitään huomaamaan. Ovat kaikki kääntyneet omille teilleen. Etsivät kukin omaa voittoansa. Eli tällaiset korruptoituneet, väärää oppia opettavat. Ja ihmisiä, sellaiset, jotka ei varoita ihmisiä synnin tiestä, sellaiset paimenet ovat mykkiä, koiria. Ja minä voin sanoa 100% varma, että ilmestyskirjan koirat, ei siis todellakaan tarkoita Hilkan edesmennettä koiraa, vaan eikä voikkaan, koska eläimillä ei ole kuolematonta sielua, niin nämä koirat ovat siis tällaisia pahoja pappeja, jos sanoisi näin. Johan Luther sanoi, että helvetin takaseinä on muurattu tällaisten pappien pääkalloista. Mutta se nyt tietenkin oli taas sitä katolilaista hapatusta. Ei se näin ole, mutta siis tämä on vakavaa asiaa meidän olla sanajulistajia, että me julistamme sitä niin kuin se on.
eikä niin kuin se ei ole, ja tuo omia sellaisia juttujamme siihen mukaan. Ne on niitä koiria Raamatun mukaan. On siellä muitakin kohtia, jotka tukee tämän ajatuksen. Sitten tätähän me täällä kysytään, kuinka käy niiden, jotka eivät koskaan ole kuulleet evankeliumia. Minä en ota enempi kantaa siihen, koska en uskalla sanoa enempi kuin mitä Raamattu sanoo. Mutta yhden minä tiedän. Psalmi 96 ja 13 sanoo: hän tuomitsee maanpiirin vanhurskaudessa. Että kaikille tulee ainakin vanhurskas tuomio. Eiks niin? Että Jumala ei tule tekemään vääryyttä tässä asiassa. Olkoon sitten se tulos, mikä vaan mä en mene sen enempi sanomaan siitä. Toisaalta mä uskon näin, että jos on Jumalaa kaipaava sielu, niin kyllä Jumala lähettää sille sanansa tavalla tai toisella. Että se, että jotkut ei ole kuulleet evankeliumia, niin olisiko se sitten se, että Jumala näkee asian siinä valossa, että turha oli lähettääkään sitä sanaa, kun ei se kuitenkaan olisi vastaanottanut. Nythän me nimittäin, mä vieläkin puutun tähän ennalta määräämiseen, niin sehän lähtee tästä. Kalvinismissa nimenomaan kielletään, että se ei liity mitenkään Jumalan ennalta tuntemiseen ja ennalta tietämiseen. Mutta Raamattu sanoo selvästi, että juuri siihen se liittyy. Täällä roomalaiskirjassa, kun sanotaan nimittäin, että 8:29, ne jotka hän on edeltä tuntenut, ne hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaisiksi. Eli kun Jumala on edeltä tuntenut, ketkä haluavat vastaanottaa, niin nehän on edeltä määrännytkin. Ja sitten sanotaan näin, jotka on edeltä määrännyt, hän on myös kutsunut. Eiks niin? Eli hän lähettää kutsunsa tällaisille tyypille, joista hän ennalta on tuntenut, että tämä henkilö vastaanottaakin. Eikö niin? Tästä ennalta tietämisestä edelleen, niin mä voin vielä ottaa Pietarin kirjeenkin, ettei tämä ollut ainoastaan Paavalin idea. Yksi Pietari 1 ja 2 sanoo, että kun hän kirjoittaa näille uskoville, jotka Isän Jumalan edeltä tietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen. Siis kun puhutaan valituista, että ne on jo valittuja, niin se ei tarkoita, että ne on ennalta määrättyjä Jumalan jotenkin arpapelin kautta, vaan hän on edeltä tiennyt. Ja siitä se lähtee. Hän on tiennyt, kuka vastaanottaa ja kuka ei. No niin, toisin sanoen, joka tapauksessa ihminen, joka ei ole koskaan kuullut. Että jos teiltä kysytään tämä, niin sanokaa, että Raamattu sanoo joka tapauksessa, että jokainen tuomitaan vanhurskaasti. Sen me voimme ainakin sanoa ihan täysin. Niin kuin hyvällä omalla tunnolla. Kysymyksiä saa esittää sitten lopuksi. Sitten puhutaan kadotettujen ylösnousemuksesta. Myös kadotetut siis kokevat ylösnousemuksen. Sillä Jeesushan nimenomaan opetti Johanneksen 5. luvussa seuraavalla tavalla. Johannes 5:28-29. Älkää ihmetelkö tätä, sillä hetki tulee, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat hänen äänensä. Siis kaikki. Pelastetut ja pelastumattomat. Ja tulevat esiin ne, jotka ovat hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, mutta ne, jotka ovat pahaa tehneet, tuomion ylösnousemukseen.
Siis on olemassa kaksi erilaista ylösnousemusta. Elämän ylösnousemus, joka kohtaa meitä uskovia. Miksi siinä sanotaan, jotka on hyvää tehnyt? Siksi, että kaikki paha, mikä sä oot tehnyt, on Jeesuksen verellä pyyhitty pois, niin ei siinä jää jäljille kuin se, mitä sä oot hyvää tehnyt. Se jää aina jäljille. Ei sitä pyyhitä pois. Siitä päinvastoin maksetaan palkkaa. Näin Raamattu sanoo. Ja sitten on, jotka ovat pahaa tehneet, niin kun niitä ei ole pyyhitty niitä syntejä pois, niin se paha on siellä jäljellä. Ja ne sitten, nekin nousevat kuolleista tuomion ylösnousemuksessa. Ja siksi on niin, että mitä selkeimmin Raamattu opettaa, että myös on olemassa näiden kadotettujen ylösnousemusruumis, joka ei takuulla ole kirkastettu niin kuin meillä pelastetuilla. Täällä sanotaan tällä lailla, vaikkapa Markus 9:43, jos sinun kätesi viettelee sinua hakkaa se poikki, parempi on sinulle, että käsipuolena menet elämään sisälle, kuin että molemmat kädet tallella joudut helvettiin sammumattomaan tuleen, jossa heidän matonsa ei kuole eikä tuli sammu. Ja psalmi 49 vähän niin kuin täsmentää tätä asiaa vielä. Siellä sanotaan näin. 15 jakeessa. Kun lammaslauma heidät viedään tuonelaan, kuolema heitä kaitsee. Jo huomenna oikeamieliset astuvat heidän ylitsensä. Tuonela kalvaa heidän hahmoansa, eikä heillä ole. Siis heillä on jonkunlainen hahmo, jota voi kalvaa. Ja jossa on matoja. Repikään sitten siitä. Joku kuva silmiin eteenpäin, lähde sitä sen pitemmälle viemään. Muuta juurikaan Raamattu ei sano tästä aiheesta. No sitten mä edelleen palaan siihen, kun tätä opetusta on, että kadotuskin on vain määräaikainen. Se oppi kaatuu Jeesuksen sanoilla. Kun hän Matteus 25 ja 46 sanoo, kun siellä on ne kaksi joukkoa ja niistä sanotaan, nämä menet pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. Nythän sillä on saivarreltu, että tuo sana iankaikkinen kreikassa on, tarkoittaa aikakaudesta aikakauteen. Ja silloin voisi olla vielä siellä yksi aikakausi, jolla se loppuu. Jos niin on, tässä on molemmissa sama sana. Ja sitten ei myöskään pelastus ole iankaikkinen, vaan sekin loppuu. Mitä sitten tulee? Ei mitään, koska se on väärä tulkinta. Joo, kyllä kuulkaa, ne on yhtä pitkät jopa, joka tapauksessa. On iankaikkinen rangaistus ja iankaikkinen elämä. Yhtä pitkiä ovat. Ja ne on iankaikkisia, loppumattomia. Sitten on tämä välitilakysymys, niin kuin myöskin pelastetuilla on se Abrahamin helma tai paratiisi tai kolmas taivas, joita nimiä siitä käytetään, johon kuolleen uskovan henki ja sielu menevät ja tämä ruumis kätketään tänne, jää tänne maan päälle. Niin sama on myöskin näillä kadotetuilla. Hebreaksi sen paikan nimi on Sheol, joka tulee sellaisesta sanasta kuin kysellä. Voisiko sanoa, että se on jonkunlainen tutkintovankeus ennen ylösnousemusta. Kreikaksi sen nimi on Hades. Ja jo sielläkin koetaan vaivaa, mutta ei olla täydellisesti erossa vielä niin kuin Jumalasta. Siinä mielessä, että
rikas mies ja Lasarus -kertomuksesta käy selvästi ilmi, Luukas 16:22. Niin tapahtui, että köyhä kuoli ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan, ja rikaskin kuoli ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuonelassa, siis siellä Sheolissa, vaivoissa ollessaan, huomatkaa, hän oli jo vaivoissa, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen hänen helmassa. Ei kadotuksessa enää nähdä taivaaseen. Ei voi nähdäkään, kun siellä on täys pimeys. Ei siellä näe mitään. Muuta kuin korkeintaan sen tulee. Nyt tämä on tämä välitila. Hän kuoli ja joutui sinne. Ei tämä ole vielä ylösnousemus. Eikö niin? Ja sitten kun on siellä nämä rikkaamiehen kaltaiset henkilöt, jotka eivät, joille pelastus ei kelvannut, niin ne on siellä tuonelassa sitten sillä väärällä puolella. Niin eivätkä ole siellä Abrahamin puolella. Niin Raamattu sanoi ilmestyskirja 27:14. Ja kuolema ja tuonela heitettiin tuliseen järveen, ja silloin sinne menee kaikki se, ketä siellä myös on. Eikö niin? Tämä on toinen kuolema, tulinen järvi. Tekisi mieli jotain mieltä ylentävääkin sanoa, että palataan siihen, että jos olemme Kristuksessa, niin meillä ei ole mitään kadotustuomiota. Palataan siihenkin, että Jeesus todellakin puhui kadotuksesta enemmän kuin taivaasta. Ja se oli siinä.